Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa jälleen Liikuntalinkin pariin. Tänään tarkastelemme niin sanottuja kamppailulajeja, lähinnä judoa ja aikidoa. Näitä perinteisiä kamppailulajejahan ovat nyrkkeily ja paini, judo ja aikido ovat hiukan uudempia ja ainakin tuo viimeksi mainittu ainakin useimmille ehkä hiukan tuntematonkin. Näissä kamppailulajeissahan pyritään todella fyysilliseen kontaktiin vastustajan kanssa, pyritään voittamaan vastustaja todella fyysisellä tavalla. Erotuksena esimerkiksi korkeushyppy, jossa muuten vain pyritään parempaan suoritukseen kuin vastustaja. Nimenomaan näiden fyysisten kontaktilajien vaikutuksesta harrastajiin on viime aikoina taitettu peistä. Nyrkkeilyn suhteen on tehty jopa tutkimuskin siitä, millä tavalla tuo nyrkkeily vaikuttaa harrastajiinsa. Tuo tutkimus ei kovin positiivista kuvaa tästä lajista antanut. Tietenkin harrastajat ovat asiasta eri mieltä. Minkälaisia lajeja ovat sitten nämä judo ja aikido? Judoa muun muassa on Kouvolassa harrastettu jo useita vuosia. Kouvolan judoseuran vanhen valmentaja Kimmo Alho. Vuodesta 1974 on judoa reenattu Kouvolassa. Ja kuinka paljon näitä harrastajia tässä judoseurassa on? Tällä hetkellä seurassa on 140 ja niistä aktiivisia on noin 50 kappaletta. Meillä on tässä myös Kouvolan judoseuran puheenjohtaja Kari Vänskä. Teillä pojat on tuollaiset eriväriset vyöt kummallakin. Näillä vöillähän on oma merkityksensä tässä judon harrastajien piirissä. Kyllä on joo. Näitä on noin 7 eri väriä valkoisesta mustaan ja mustia on lisäksi 10 eri astetta. Ja aina mitä mustempi, tummempi vyö, niin sen pidemmällä tässä harrastuksessa ollaan. Kyllä. No tämähän on myös kilpailulaji tällä hetkellä Suomessakin. Kyllä, ja olympialajiksihan judo tuli Tokiossa. Silloin se hyväksyttiin olympialajiksi. Miten on, sattuuko tässä touhussa usein loukkaantumisia? Nuo mitä ukemeja ne nyt olivatkaan, vaikuttivat aika hurjan näköisiltä. No alussa kun aloitetaan harjoittelemaan judoa, niin joudutaan tämä kaatuminen harjoittelemaan erittäin hyvin. Ja sitten jokaisessa harjoituksessa alkuverryttelyn jälkeen harjoitellaan kaatumista, että heitoissa ei sitten mitään riskitekijöitä enää sen jälkeen. No, täällä mukana pyöriskelee myöskin aika pieniäkin poikia ja taisi siinä olla jokunen tyttökin joukossa. Kuinka nuorena tämän judoharrastuksen oikein voi aloittaa? No siinä nyt ei varsinaisesti ikäraja ole, mutta niin tuollainen ihanteelliin on sellainen 10 vuoden ikäisenä ja sitten tämä urheilukoulu, mikä nykyään on tullut, niin sitten nuorempia niin kun aloitetaan sen kautta saamaan tänne lajin pariin. Täällä Kouvolassa te pidätte näitä harjoituksianne Haanojan haalissa Eskolanmäessä. Ovatko yleensä tällaiset harjoitustilat sopivat tai riittävät? Tämähän vaatii tällaisen ison hyvän maton, jotta näitä voisi harjoitella. Kyllä tällä hetkellä Suomessa on, sanotaan jokaisessa suuremmassa kaupungissa on riittävät tilat judoharjoituksiin. Ja Kouvolassa just tämä päästiin tänne Haanojen haalille, niin tämä on loistava paikka harjoittelu. Tilaa on riittävästi. No tässä harjoitussalissa on tuollainen iso peilikin tuolla seinustalla. Onko se sillä jotain merkitystä tässä judoharrastuksessa vai onko se siinä muuten vain? Kyllä, siinä voi yksin harjoittelua katsoa liikeratoja, kun heittää kaveria, että onko tekniikassa jotain vikaa ja siitä ehkä havaitsee joku virheen. Jospa tässä hiukkasen jälleen katselisimme näitä harjoituksia ja jos sinä Kimmo meille vaikka hiukkasen selostaisit, mitä oikein tapahtuu. Tässä esitetään muutama tekniikka mattotekniikoista. Ensinnä sidontoja. Sidonnoillahan on tarkoitus toista vahingoittamatta hallita. Siinä on erityyppisiä. Tärkein siinä on vartalon kontrollointi niin, ettei vastustaja pääse pois. Ja näillä sidonnoilla pyritään voittamaan judo-ottelussa puolen minuutin sidonnalla voittaa ottelun. Ja siinä on jo käsilukkoja,
judon käsilukot tulevat kyynärvarteen. Siinä vaiheessa, kun jiu-jitsusta tämä judo kehitettiin, niin unohdettiin niskalukot, selkälukot, polvilukot, olkalukot ja rannelukot ainoastaan kyynärvarteen. Siinä on jo kuristuksia. Judossa on erityyppisiä kuristuksia, joissa kummassakin näissä käsilukoissa ja kuristuksissa vastustaja antautuu. Muutenhan olisi vaarallisia. Antautuu taputtamalla tai sanomalla maitta, antaudu. Ja nämä kuristuksia on kolmenlaisia, joko suoraan hengitykseen vaikuttavia tai sitten pään verenkiertoon tai hermokuristuksia. Ja nyt vieressäni on Karivanska-seuran puheenjohtaja. Tervetuloa Liikuntalinkki. Kiitoksia. Niin, ja me luettelen tässä samalla näitä heittoja ja heittoryhmiä, mihinkä nämä kuuluu. Ja Ari Street ja Kimmo Alho sitten sitä mukaan esittää. Ensimmäiseen on vuorossa käsiheitot, josta on Uki Otossi niminen heitto. Seuraavana Ippon se on nake. Kata kuruma. Tai otossi. Tässä oli ryhmä käsiheittoja. Seuraavaksi siirrymme jalkaheittoihin. Sasai tsurikomi ashi. Osotokari. Okuri ashi parai. Ja outsikari. Seuraava ryhmä on lonkkaheitot, jotka poikkeavat jalkaheitoista. Tsurikomi koshi ensimmäisenä. Haraikoshi. Okoshi. Ja okuruma. Näin. Seuraavaksi on uhrautumisheittoja. Hanei makikomi. Nämä heitot on sellaisia, missä heittäjä niin pudottautuu maahan heittoa suorittaessa. Kaiken lisäksi vaaditaan myöskin kova japaninkielinen taito. Kyllä. Tomoi nake. Joko vakari. Ukibasha. Näin. Ja seuraavaksi siirrymme yhdistelmäheittoihin, joissa ensin tämä heittosarja, jonka jälkeen se tehdään nopeammin. Katsojat näkevät vähän paremmin tämän tekniikan. Koutsikari, morote, seonake. Outsikari tai otossi. Koutsikari, joko tomoi nake. Osotokari, harai goshi. Näin. Ja seuraavaksi siirrymme vastaheittoihin, jossa vastustaja oli Uke
yrittää suorittaa heiton ja vastustaja sitten suorittaa vastaheiton tästä. Utsimaatta shukash. Tässä oli heitto, johon tehdään vastaheitto. Coachikari Deassibara. Haraigoshi Uranake. Osotokari Osotokari Ushirogoshi. Ei ole vielä näille keksitty suomenkielisiä vastikeita. Ei ole, ei. Nämä on kansainvälistä kanssakäymistä helpottaa, niin käytetään japaninkielisiä. Haraigoshi, Utsirogoshi. Ippon se on ake tekkuruma. No niin, näin me on käyty nyt läpi tällainen läpileikkaus tästä. Näitä heittojahan on useita satoja suorittaessa. Kiitoksia. Kiitos. No niin, David, oikeinhan tässä niin aggressiot herää. Täällä Kouvolassahan